Eli tää palataan semmoista peliä kuin One Chance. Eli joo, tää on tämmönen peli, missä on yksi vaan tapa pelastaa maailma. Ei yksi tapa, vaan yksi mahdollisuus pelastaa maailma. Ja joo, nyt aloitetaan. Varmaan jotkut tietää, että PewDiePie on pelannut sitä, mutta se on laliva. 6 days every single living on the planet Earth will be dead. You have one chance. Okei. Okay. Joo, eli tämmönen pikselipeli. Tosiaan. Otetaan tätä konetta tonne päin noin. Jotkut varmaan tietää, että tää... Liikku. PewDiePie pelas tätä. Hurry up honey, you'll be late for work. PewDiePie pelas tätä. Mä en itse katsonut sitä videoa, mutta siinä on, tiedän, että tässä on erilaisia loppuja. Mä haluaisin itse sitä kokeilla sen takia. No, Molly's Room, mennään sinne. Päivää. Do I really have to go to school today, daddy? Kyllä! Bathroom. Ei mitään. Today's a big day. Get a move on. Outside. The Daily News. Cancer cured. Yesterday, a team of scientists led by Dr. Pilgrim left cured cancer. He's been working a cure for the illness for 7 years. Blah blah blah. Okei. Okay. Ah yes. Syöpä. Ei oo enää olemassa. Tai se on hoidettu. Go to work sitten. Aha, se voi ite ajaa. Ei oo. Well, if it isn't the fucking savior. Well done, congratulations, John, it's a big step. Yo, let's do the end. We should go out for a drink to celebrate, John. Mennäkö töihin vai? Aini, tästä on myös semmonen, että jos sä valitset, että menet vaikka töihin, niin se vaikuttaa sen pelin loppua kohdassa, mutta mennään sitä. Mitäs mä nyt teen? Mennään sitä naisten kanssa. Juhlimaa vähän. In 5 days, every single living cell on planet Earth will be dead. You have one chance. Huh? Jo. Okei. Mennä Molly's Room. Ja tytölle kuuluu. Mom's in the bath. Vähän lagaa. The phone has been ringing all morning for you. Must be important. Missä on puhelin? No jaa, mä en sama. The Daily News. Cure deadly. The cancer cure discovered earlier this week. Been found to be beyond deadly, according to officials. Aha, eli se joku... Se, joka olisi pysäyttänyt sen syövän, niin se olikin... se voi kuolla siihen. Tai sen kuolee, ettei sitä ottaa. Mutta mennäänpä sitä kas töihin. Mitäs sinne kuuluu tällä kertaa? Oh no. You fuck John, the drug is dangerous. I'm going to get our funding pulled. Hei. Mennäänkö... Mä juhlima. Mä menen tätä Gangnam Style. Whoop. Mennä Gangnam Style. Whoop. It's not really a dangerous they say it was. Is it dog? No mennäänpä... Miks on locked? No, mennään sitten tänne. Ylös. Portaita. Roof. Hei, kato, tässä me. Työkaveri. Oh god. John, what have we done? I've done the test 1,000 times. It's much more worse than we thought. It's going to change everything. Jaa. Et! Hey, no! Matthew! Pakko sen nimi oli.
No, ei sitä aina voi voittaa. 4 days, every single living cell on planet Earth will be dead. You have one chance. Ui. Do we have to go to in today? Is everything really matter anymore? Molly, where do you have to go to school today? Koska se... The end is nigh. Nig. Nig, yeah. Omenatkin tippuu puusta. No, sillä on protesti menossa näköjään. There must be something we can do. What happened here? Where is everyone? Ei mene kyllä nyt hyvin. Mennäänpä töihin. It's locked. No ei sitten. Roof. Elä nyt sinäkin hyppää. Not virgin. Okay, hyvä. Although I don't suppose it matters now. Go home and be with your family, John. Ei, mä haluan mennä töihin. Mä en ikinä olla siellä. Mitäs tää? We're going home, Doc. Work. In 3 days, every single living cell on planet Earth will be dead. You have one chance. Ooh, nyt tulee vähän tiukaks. Mennään Molly's room. Voin pientä mollyä, vielä nukkuu sen. Mennään sitten vaikka tonne ulos. Mitäs tää lukee? 50% dead by morning. Boss, we need you at the lab. John, we not be on something, but we understand if you want to be with them for me. Ei, mä haluan mennä töihin. Töihin heti. Go to work. Hey, glad. Hey, you. Glad you make it. So you know, since this could be a last night on Earth, I'm meaning to ask you something. Do you maybe want to get out of here? Mulla on vaimo, kaunis vaimo ja lapsi. En mene. Hei, hei. Work. Mä työskentelemään. Ei ole vedekäännäkään tullut mitään tulosta. Ha. Yö. Kiva musiikki. Älä mä sanoin, että se on Molly. Huh. Se on sen vaimo. Olis pitänyt mennä sen toisen kanssa. Ai. One chance. Okei, tässä on Molly. Where's mommy, daddy? No ei oo. Mennäänkö bathroomiin? No ei, ei me saada näyttää sitä sille. Outside. On tuossa haudassa. Go to work. Siellä on vaan yksi jätkä veleenä. Take Molly to the park with the work. Kyllä meidän pitää omaa lapsi vielä parkki. Jee, mä oon puistossa. I don't feel very well, daddy. Oh no. Et oo tosissas. Today every single living cell on planet Earth will die. You had one chance. Eikä nyt tää molemmat kuulu. Molly ja toinen. Mekin kävellään vähän hitaammin.
ai. Eikö näin pitänyt mennä? Tää nyt täällä enää ketään. Go to the park vai go to work tietysti. Mitä? Mitä? Hei, se lapsi oli siinä. Joku bugi. Sorry. Mennähän läpi ja kerran. Work. Ei voi mitta. Tää on sitten tämmönen. Eikö sä sinä pysty tehdä mitään? Ei se kuulu. Mennään, jos mä päivitän tätä. Niin tietysti alkaa uudelleen, mutta... Joo. No ei tuolla kyllä mikään kiva loppu. Katsotaanhan. Mä... Tapaan teet kohta. Mä kokeilen tätä toista loppua. Mitä sitten tapahtuu. Lähden kohta. Niin näköjään tässä ei nyt enää pysty tehdä mitään. Tää vaan kuulu tässä. Voi, ei kyllä ollut mikään oman paras peli, mutta...